Niin miksi me edelleen vuonna 2022 käytetään niitä samoja vermeitä, kun me tiedetään, miten muutenkin se peilin edessä oleminen aiheuttaa, saati, että se tehdään niin kuin puolialasti? Siinä sivussa, kun mä suoritin sitä elämää ja keskityin vaan siihen itseeni ja siihen, että minä tulen nyt onnelliseksi, niin mä en ollut kauhean kiva ihminen niin kuin ympärillä oleville ihmisille. Ja tämän tajuamiseksi niin piti tapahtua isoja asioita, muun muassa äidiksi tulo ja sitten pieleen mennyt synnytys.